Tänään unboxakkeks. Tänään unboxattavana Razerin Blade Advance 15,6-tuumainen kannettava tietokone ja tuttuun tyyliin aloitetaan itse unboxauksella. Sieltä se pöllähti. Pehmustetta vähän vielä. Tätä ei viitti heittää. Täältä löytyy virtajohto, joka kytketään sitten tietenkin tähän itse virta-adapteriin. Siinä oli tämän ensipahvilaatikon sisältö. Ja siirtykäämme sitten itse läppäriin. Sieltä paljastuu. Täällä lukee, katsotaan se näin, Go Green with Razer. Tämä on tehty kierrätetystä materiaalista, ettei ole vain Razerin vihreää. Sieltä löytyi pieni laatikko tai pussukka, kirje sekä itse kannettava tietokone. Ensin alkuun kurkkaamme tämän pahvin sisällön. Täältä löytyy Thank you for choosing Razer System, kiitoskortti sekä mainos Razerin tuesta. Ja onneksi olkoon, ei ole mitään keinoa kääntyä takaisin. Toinen jonkinlainen kiitoskortti. Sitten on Quick Start Guide, pieni ohjevihkonen koneen käyttöönotosta. Sieltä löytyy Razer-tarroja, mitä voi sitten innoissaan liimailla ihan mihin sattuu. Ei mielellään minnekään julkisille paikoille tietenkään. Sekä tällainen pieni Razer näytön puhdistusliina, missä sitten Razer-logo. Siinä nyt sitten lepää tämä kannettava tietokone tässä pöydällämme. Kannesta löytyy Razerin logo. Vasemmasta sivusta löytyy latausportti, USB, Type-C USB sekä headset-portti. Keulassa ei ole juurikaan mitään. Oikealla sivulla meillä on muistikortin lukija, Type-C, USB, HDMI. HDMI oli muistaakseni vielä 2.0 ja tuolla on sitten tuo lukitusta varten oleva pieni knöölä. Kensington täällä huutelee paremmin tietävät ihmiset. Ja takana ei ole juurikaan mitään. Ja tässä kun nyt, pohjasta kun kurkataan vielä, niin siellä on 2 kappaletta tuulettimia, jotka hörppäävät sieltä sitten ilmaa ja todennäköisesti puheltavat tuolta takaa sen sitten ulos. Nyt kun olen tätä hetken tässä nyt sitten pyöritellyt tätä läppäriä, niin todettakoon, että erittäin jämäkän tuntuinen runko. Ja tämä runkohan itse asiassa onkin koneistettua alumiinia. Ja ei ehkä se kaikista sleekein muoto, mutta otetaan huomioon, että siinä on 15,6-tuumaisessa läppärissä melko paljon tehoa, eli aika pienikokoinen tehopaketti on kyseessä. Ja jos tosta nyt otetaan tuo vielä auki, niin tässä voimme hyvin näemme, että tämä on erittäin jämäkkä runko eikä jousta siinä paineen alla. Ja konehan on Razerin omien sanojen mukaan tarkoitettu pelaajille sekä video- ja kuvan käsittelyyn, eli pitäisi onnistua vähän raskaampikin työnteko ja pelailu siinä, vaikka sitten siinä samassa, miksikäs ei. Ja otetaanpas tästä sitten luukku auki. Näin. Pehmusteet pois tieltä. Sieltä paljastuu näppäimistö, mikä nyt ei ehkä ole mikään yllätys. Sivusta löytyy kaiutin ritilät, erittäin iso touchpad. Näppäimistöhän on sitten taustavalaistu ja tätä pystyy säätämään tietenkin sitten sillä Razerin omalla softalla mieleisekseen. Siitä löytyy näyttö, mikä tässä mallissa on 1920 x 1080 resoluution näyttö 300 Hz paneelilla, eli siitä löytyy yllinkyllin päivitystaajuutta siitä näytöstä. Näytön ohjaamina 2070 Super 8 gigan omalla muistilla. Prosessorina Intelin 10 sukupolven
i7 10875H sekä sitten tuolta luntataan vielä, tästä löytyy 16 gigaa keskusmuistia ja 512 gigainen M2 SSD. Ja tästähän löytyy sitten useampaa eri variaatiota, tai siis eri komponenteilla tällä samalla rungolla. On mahdollista saada 3080 näytönohjainta, 10900 prosessoria, 32 GB muistia taikka sitten suurempaa tallennustilaa. Sellainen oli Razer Blade Advanced, 15-tuumainen teholäppäri voisi jopa sanoa. Ja me palaamme ensi kerralla jonkun toisen tuotteen parissa, joten se on ensi kertaan moro!